olemme takaisin Laajalahdessa ja odotetaan Heidiä, Raunoa ja Kostia tänne myöskin saapuvaksi, mutta me käydään nyt vähän katsastamassa tuolla polkuja, miltä näyttää, pääsemmekö kävelemään tänään mihinkään. Kyllä me päästään. Kyllä me päästään. Siellä on Milla ja myös Jaava. Vähän polkumaiselta näyttää, mutta ei vielä ihan hirveän kapealta kuitenkaan. Luulisin, että täällä kuitenkin käy just aika paljon ihmisiä. Niin. Että olisi silleen hyvin tallautunut. Joo, ei kyllä tää näyttää, että täällä on niin kuin hyvin ihmiskuuta, mutta ei tää mikään hirveen polku ole. No joo, mutta vähän paremmin mahtuu tähän kyllä niin kuin ihminen ja koira kuitenkin just kulkemaan vierekkäin. Jep. Me kiivettiin tähän tämmöiseen, mikä me nimettiin tää pusumaja. Joku tämmönen tauko härdelli, missä on joku aurinkokuntamalli. Niin siis mä en tiedä, kuuluisiko tässä olla joku isompi malli, että onko tästä otettu pois, että nyt tässä on vaan tämmönen joku pienempi pallura, mutta sitten täällä on tekstiä. Että planeettojen sijainnin tässä mallissa näet kartasta. Auringon malli Pajamäen patterimäen huipulla näkyy kunkin planeetan mallin etäisyydeltä sen kokoisena kuin se todellisuudessakin näkyisi. Eli tuossa on kartta, mistä nyt sitten jotenkin pitäisi katsoa. Mut joo, mielenkiintoinen. Laajalahden luonnonsuojelualueen perustamisen jälkeen ihminen ei ole puuttunut metsän lajistoon. Rehevän rantalehdon pöheikössä saattaa elää vielä tunnistamattomia eliöitä. Luonnon monimuotoisuus voi kärsiä ihmisen liiasta innosta muuttaa ympäristöä. Se on juuri näin. Sitten tässä on nähtävästi myös joku vanha artikkelinkin pätkä. Mistäköhän lehdestä tuo on? Onko toi Hesarista Laajalahtea uhataan jälleen? Mikäköhän vuosi? Onko toi 1979? Espoon kaupunginvaltuusto on lähiaikoina saamassa käsiteltäväkseen kaavaehdotuksen, joka vakavasti uhkaa Laajalahden suojelualueita. No hyvä, että ei ole mennyt ilmeisesti läpi. Ilmeisesti ei. Olemme olleet täällä pienellä alueella melkein eksyksissä jo ainakin 3 kertaa. Koska tää lumi muuttaa niin paljon, niin me kuljetaan tätä nyt vähän eri suuntaan ja ristiin rasteen, kun me täällä katsotaan näitä kulkumahdollisuuksia. Se auttaa vielä, kun mulla on niin hyvä tää suuntavaihto. Niin. No onneksi meillä on Jaava, joka kyllä löytää. Eikö siis, mehän ollaan todettu moneen kertaan, että Jaavalla on parempi muisti ja hahmotuskyky kuin minulla. Tai meillä yhteensä. Ja tää lumi vaan muuttaa niin paljon, että on ihan silleen hetkonen. Näyttää niin erilaiselta. Kävelläänkö puuta päin? Uppoo heti tonne hankeen, kun astuu vähän sivuun. Ihan hyvin on reitti auki, ja. Eli siis siellä on polku, mutta se on leveä ja silleen hyvin tallautunut. Et totta kai jos siitä sivuun astuu, niin ja. On heti uppeluksissa, mutta siis mahtuu koiran kanssa, menee ihan hyvin. Onko mikä lintu, Heidi? Nyt täältä peräti näkeekin johonkin, kun ei ole sitä ruovikkoa tässä. Ja
joo, että ainakaan niin niinku... Niin siis onhan tää tässä, mutta siis niinku semmosena niin vehreänä tietysti, mikä se on kesällä. Melkein yrittää aurinko pilkistellä, mutta ei ihan onna. Yritys hyvä 10. Heidi ja Rauno lähti sinne tutustumaan majaan ja me jäätiin Jaavan kanssa tähän. Mä nautin pikkasen kaakautta tässä lämmikkeeksi välillä. Tää on hyvä tää Savotan 202 reppu. Tää on yllättävän tilava. Näyttää pieneltä repulta, mutta syö varmaan viikon tavarat tarvittaessa sisäänsä. Ja sitten aina kun on itsellä kaiken maailman hanskat ja koiran hihnat ja valjat ja muut, niin tämä voi laskea aina tuohon maahan ilman, että tarvii pelätä, että vaikka olisi merentiin keli, niin tosta ei mene mikään läpi. Pysyy kuivana tavarat sisällä, vaikka joutuisi reppua välillä vähän laskemaan maahan, niin olen kyllä ollut erittäin tyytyväinen. Sitten aletaan saapumaan tuohon, onko tämä nyt lintutorni? Lintutorni nimellä tämä on. Joo. Eli sinne niinku, eikö se ole etuvasempaan, niin... Joo, eli sinnehän se kostis viekin. Niin, ihan niinku Jaavakin viimeksi. Joo, se oli niinku selkeä tänne. Ja tämä on siis esteetön myöskin, eli pääsee pyörätuolilla ainakin siihen kesäaikaan. Joo, nämä menee tälleen neliömäisesti. Oi vitsi, minkä näköistä. Ei voi kestä. Mä haluun juoksee tonne lumikenkäilemään. Haluu. No ihan varmasti. Millä kertaa? No niin, Jaavaltakin otetaan vähän taukotakkia pois ja olemme vissiin valmiit jatkamaan sitten matkaa. Joo, no niin, otetaan Jaavalta taukotakki pois. Ja matka jatkuu. Älä hyppää millan eteen. Onko tänne? Just sinne. Joo, Jenni varoo. Sori kamera. Ei ole lehmiä nyt. Toimii se näinkin. Tää on polulla erittäin hyvä. Eli se, oota, siellä on... Teet, sulla on remmi kiinni. Joo, valjaisi on tommonen lenkki, mihin sen saan. Toimiva ratkaisu. Kyllä. Huomattavasti mennään nopeammin näin. Vaikea selittää tommonen tosi kaartuva. Tässä on niin kuin enemmän mennyt joku auto tai joku, että se on kaksi tämmöstä, joo, missä kävellä. Ja niin, meillä on tää oikein puoli. Joo! Teillä on oma väylä. Mä vaan kuvaan. Hyvä. Takaisin parkkipaikalle. Joo, hienosti näytit, missä Heidi ja Kosti. Oho. Se tärkein. Se oli semmonen kiepura. Hauska kiepura. Että tervetuloa sitten kesällä, kun on ehkä niitä lintuja, joita tarkkailla. Joo.
me kiitämme ihmisiä taas retkiseurasta ja palaamme Laajalahteen ja muihin retkiin taas sitten myöhemmin. Aiempia retkiä voit katsella tosta. Noin. Se olisi taas jälleen kerran kuuluisa moikkoa. Tadaa!